Vähän Vankilaa! Laitela. Ismo Laitela. Ei muuta kuin lapsen teko. Kyllä se on melkoinen sonne. Halvemmaksi tulisi heittää pomoja. Isoäidin resepti mukaan. Ei se järkevää ole. Terveys ja hampaat siinä menevät. Chilelästä. Persuksiin, persuksiin. Paskaa. Chilelästä. Paskaa. Persuksiin. Alaikäiselle. Ihaha, Evo herra, mutra. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ja jälkiruuaksi Jukka. Junan eteen. Sä oot showmies. Salvia, hattu, alkanut raapatella appolasella rennessä. Uritetaan pulloon. Ei pysty. Apokasta kuminaamareita keramaanimu, kuminaamareita keramaanimu. Kyllä. Totta puheen kyllä mä ajattelin kokeilla, että voisiko täällä vielä keittää. Hei, lataa, nyt, noin! Luumukiisseliä junan eteen. Ei oo tietoa. Surkea tapaus. Taikavarma. Taneli, persuksiin. Ismo lopeta! Oi. En ikinä. Koita nyt rauhoittua! En ikinä. Teki niin mielin tappaa. Taneli. Taikavarma. 30 €. Siskon makkaroilla höystettyä. Oi. Tustyttö kyytiin. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Ismo lopeta! Minä olen herra talossa ja... Ai minä vai? Ismo lopeta! En leikkiä ryhtyy, se leikin kestäköön. Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Homon. Ja meidän Casanova on taas vauhdissa. Junan eteen. Jukka Pala. Junan eteen. Taneli. Junan eteen. Kristo. Junan eteen. Senkö. Junan eteen. Valkosilmillä. Junan eteen. Kola Olli eli Olli Hokkanen. Junan eteen. Ossi. Junan eteen. Ismo Laitala. Junan eteen. Ukko. Junan eteen. Hirviöitä. Junan eteen. Juoppoja ja narkkareita. Junan eteen. Kokolihapiivi. Junan eteen. Makkarasoppa. Junan eteen. Rauni. Junan eteen. Siinä missä rotat ja poroja. Junan eteen. Rähmäkäpälä. Junan eteen. Söksi Seppo. Sillalta alas. Velkoja. Sillalta alas. Silloin aikoinaan, kun Kalle kertoo olevansa homo, niin kyllähän se lujille otti. Mäntyluoto. Vittu, nyt mä sekoisin.